Tiesitkö, että metalli voi kellua? Ei millään kyllä kellu. Tai toisaalta ollaan me nytkin laivalla. Mut millä ihmeellä ne laivat kelluu? Otetaan selvä. Oletko huomannut, että vedessä jaksat seisoa käsilläsi tai nostaa kaverisi ilmaan? Se johtuu siitä, että olet kevyempi, koska noste tekee osan työstä. Kyseessä on veden ylöspäin nostava voima, eli noste. Arkkimedes keksyi 2000 vuotta sitten, että nesteeseen upotettuun kappaleeseen kohdistuva noste on yhtä suuri kuin kappaleen syrjäyttämän vesimäärän paino. Tarinan mukaan idea syntyi siitä, kun Arkkimedes istui kylvyssä ja vesi valuu kylpyammeen reunojen yli. Raskaampi laiva kelluu syvemmällä, mutta samalla kasvaa syrjäytetty vesimäärä ja noste, eli laiva kelluu edelleen. Umpinainen laiva uppoaisi saman tien pohjaan. Tätä voi kokeilla helposti kotona. Tarvitaan vesiastia, vaaka, tyhjä muki, painoja ja tussi. Laitetaan tyhjä muki vesiastiaan, laitetaan sinne paino. Merkitään tussilla, mihin asti vesi ylettää. Ja sit punnitaan koko paketti. Saadaan 103 grammaa. Ja sit täytetään muki viivaan asti vedellä. Saadaan 103 grammaa. Sama tulos. Ja nyt kun me tiedetään tämän laivan pituus, leveys ja uintisyvyys, niin me voidaan, ottamalla huomioon pohjan kaarevuus, niin laskea, että tämä syrjäyttää 31 000 kuutiota vettä. Mikä tarkoittaa, että laiva tavaroineen, miehistöineen ja kaikkineen, niin painaa 31 miljoonaa kiloa. Meneekö tämä laiva Turkuun? Ei.